mitä kuulit täällä. Aikin pikkuinen. Mennäänkö syömään aamupalaa? Haluatko se puuroa? Joo. Sulla alkaa olla niin pitkä tukka jo. Niin näytää. Mä teen sienen. Mä teen tonttuakin. Mä teen sienen. Hieno sieni. Mä teen tonttuakin. Mitä tästä olisi tumpa? Mä kerään meidän pihasta viimeisiä satoja. Meillä on vielä omenoita jäljellä ja sitten on päärynöitä. Nää on kauhean pieniä nää meidän puun päärynät, mutta niistä tulee tosi mehukkaita, kun ne on pari päivää sisällä huoneen lämmössä. Niin mä otan nyt niitä, koska nyt tää tippuu taas omenoita. Ja niin on luvattu pakkasöitä, niin mä kerään talteen nyt sitten viimeiset ennen sitä. Mulla on tässä maassa ja sit mun pitää varmaan hakea tikkaat, että mä saan tuolta puustakin vähän niitä otettua, mutta nää säilyy aika hyvin sitten, jos ne käälii sanomalehteen ja laittaa vähän pimeiseen paikkaan, niin ne säilyy paljon pidempään kuin silleen, että ne olis vaan hedelmä kulhossa. Ampiaisia täällä on. Niin. Ampiaisia täällä on aika paljon, koska nyt vaap! No niin, ulkona oli niin paljon ampiaisia, että siellä ei voinut tehdä, niin mä tein, tai otin tuolta ojasta, meidän pellonreunalta, niin tämmösen puupalan, mikä on vähän sammaloitunut. Ja sit mä aion tehdä semmosia, tai yrittää tehdä sellaisia hohtavia sieniä. Mulla on tossa kuumaliimapyssy ja sitten tämmöset patterivalot. Näytän saan tää tulos. Katsotaan eka, että nää toimii. Niin mä otan ton. Toimii. Niin. Mä laitan, mutta onko se nyt näin päin on. Nyt mun pitää avaa ensin tämä tästä. Tässä on niin kuin ensimmäinen. Tästä tulee toinen. Noin. Nyt mun pitää laittaa mun kuumaliimapyssy päälle. Mä otin myös varaliimapuikon tuohon noin, koska tähän menee aika paljon. Mä vähän katon, mihin mä laitan. Sitten mulla on tämmösiä pieniä rautalangassa olevia kärpäsieniä, mitä mä ajattelin myös laittaa siihen koristeeksi. Myös sitä puuttuu palaa, mutta siihen haittaa.
Sitten mä alan rakentaa näiden ympärille niin kuin sitä sienen lunkkoa. Katsotaan, toimiiko tämä nyt, kun toi hajosi, toi kärki kokonaan irtos, niin toimiiko tämä enää? Nyt mä alan irrottaa näitä, mitä mä tein ekana. Onkohan nämä vielä? On. Pella leikkii tuolla vieressä. Mä en tiedä, kuuluuko se teille. Noin. Sitten ne voi laittaa tätä samalta. Vähän niin se piilottaa tota. Tämmöinen tästä nyt tuli. Tämän voi laittaa koristeeksi vaikka kattaukseen tai Vellan huoneeseen tai johonkin. Tämä ei nyt ole täydellinen, tämä oli mun vasta ensimmäinen teos ja sitten vielä ajosi toi kumariimapyssykin, mutta on se silti aika tunnelmallinen.